Tässä videossa mä selitän, minkä takia mun PDF-opas maksaa 40 euroa. Käytännössä kyse on tietenkin arvon tuottamisesta, eli mä uskon, että tämä opas tuottaa sulle paljon enemmän arvoa kuin 40 euroa. Minkä takia se on arvokkaampi, niin se nopeuttaa sun työnhakuprosessia, koska siinä sut ohjataan askel askeleelta tekee CV vartissa. Normisti sulla kestäisi paljon kauemmin, vaikka 3-4 tuntia. Ja sit siinä pystyt vielä mukauttaa tekoälyllä just niihin työpaikkoihin, mihin haet. Siinäkin menisi ehkä per työpaikka vaikka tunti, ja ton tekoälyn avulla vaan pari minuuttia per työpaikka. Ja minkä takia työnhakuprosessin nopeutuminen on arvokasta, niin sanotaan, että sä saat vaikka 2000 euroa kuukaudessa siitä työpaikasta, mihin sä oot hakemassa, niin jos sä pääset tollaiseen työpaikkaan vaikka kuukautta aikaisemmin, niin siinä on sulle pari tonnia arvoa. Jos sä pääset sinne vaikka viikkoa aikaisemmin, siinä on sulle 5 hunttia arvoa. Jos sä pääset edes yhtä päivää sinne aikaisemmin, siinä on silti sulle joku 100 arvoa. Joten toi on niinku käytännössä, jos sä uskot, että toi PDF-opas nopeuttaa sun töihin pääsyä edes yhdellä päivällä, niin se on jo suoraan vörtti rahassa. Kuitenkin jos sä et halua tota ostaa, niin se on täysin fine, ei tarvitse. Jos sun esim. Taloustilanne on sellainen, että et pysty, niin mä teen myös näitä ilmaisia videoita päivittäin, missä mä tuon konkreettista arvoa työhakuun liittyen, joten kansi tsekkaa toi PDF mun profiilin linkistä nyt, jos kiinnostaa, ja onnea työnhakuun.